Jomatäivin haastelussa Joensuumaalla Henri Littmanen juuri taisto tauonnut ja Vimpelin veto etenee Halliassa lopputurnauksen finaaliin. Tiukkojen vaiheiden jälkeen lukemin 2-1 mietteet ottelusta. No niin kuin arveltiin, niin tiukka peli ja kyllähän sieltä vastustajakin teki tosi hyviä suorituksia. Ja siinä vähän yksi synkempi ulkovuoro meiltä näki, että tempokin vähän laski meillä ulkopelissä ja pääsivät rokottamaan siitä. Toki hyviä lyöntejä seassa ja pienten marginaalien peli, että jos mennään toiseen kotaariin, niin tiukkaa oli, mutta kunnia voittajalle. Tuossa ensimmäisellä jaksolla sulla kävi pieni loukki, miltä näyttää huomisen suhteen? Tässä vaiheessa en osaa sanoa yhtään mitään, että katsotaan tuossa, lähdetään loppuverran ja katsotaan mitä huomisaamu tuupi olotilassa mukanaan ja mitä sitten valmennus, jonka kanssa päätetään pelaamisesta. No mites, tää nyt nollataan ja huomenna sitten pelataan pronssista kello 13 Joensuun Areenassa, millä miettelee sinne? No ei se pitää, puolattaan sitä tämä pelipaketti palaverin muodossa ja sitten muuta kuin uusia haasteita kohti ja ei muuta kuin voittamaan vielä Hallikauden viimeinen virallinen peli. Kiitos paljon Henri Littmanen ja tsemppiä huomiseen. Kiitos.